kun olet päättänyt. Jope. No, Ruonansuu Jope tältä Suomen puolelta soittelee, hei. No hei. Onkohan se Arapatin Jasseri tavoitteessa? No, on se tossa. Saako puhelin? No, otan. Ja kansa myöskin sinua, jos syöttis mun jäädä. No, ei ne, vaikka minä myös jäädä. No, Ruonansuu Jope täällä, terve. Jää, pisut. Semmosta vaan ihan tuota rupesi, että jos täällä päin piipahtelet, niin tuota, mä oon alkamassa nyt Suomen pressa. Kerran, että saat sen näin. Joo. Sivikin tukea. Kyllä, kyllä, näin on. No, siis tekit juu. Jos piipahat täälläpäin, niin voisitko olla jollain tavalla messissä tuossa mun kiertuessa? Niin olisi hauskaa nähdä vähän rättipäitä. Tuja, mä olisin varmi. Joo. Kiva. Jaa, kun mä oon kelo. Noniin. Joo, moi. Jaa, olisin mä kaa isimmäinen vitsyy. Velki tuja maalassa nämä ikään vähän valkaisen. Enää olit nähalle sähävässä, niin siellä on päälle. Päälle sun jälkeen, mutta kannan seitsemän. Tarkka puumi, tosi rankka zoomi, onko tuleva pressa? Juu, juu. Olis luvassa hupaa, mä kaikkeeni lupaan, se varma on. Juu, joo, juu. Mä asiat fiksaa, korotan liksaa, ei ydin pommia, kaikille hommia. Disperiiniä ja viiniä kauppoihin. Jos mä pressaksi pääsen, kaikkeeni annan, linnani suuren ja pois kultarannan. Se onnistuu, jos valitaan Ruonansuu. Tulee Matti ja Teppo nelivärisiksi, mutta älä kysy miksi. Miksi? Tenava tähdet nuoremmiksi ja niin päin pois. Joo, ja hermunet ulos ja tilalle seksi. Auditorio on alaston reksi, isyystesti ilmaiseksikin ja jos mä pressaksi pääsen, kaikkeeni annan. Työttömät hoidan, vastuuni kannan. Se onnistuu, jos valitaan Ruonansuu. Ärät irti kioskeista ja päät kondomeista. Juu, juu. Kuoret pois banaaneistakin kokonaan. Juu, juu. Joo, ja Saimaan norpat kauppahalliin. JJ Lehto hevot talliin. Purkkinen takaisin resinän ralliin. Joo. Jos mä pressaksi pääsen, kaikkeeni annan. Korvasta renkaan ja kaulasta pannan. Se onnistuu, jos valitaan Ruonansuu. Hernekeittoa konttoreihin, takareikäkalsareihin. Juu, juu. Niin ruottalaisetkin luottais meihin, se totta on. Juu, joo, ja liuottimet kioskeihin. Arseniikkia pakasteseihin ja jotain hauskaa telkkareihin, joo. Jos mä pressaksi pääsen, oi isä meidän, tulevaisuus on parempi teidän. Se onnistuu, jos valitaan Ruonansuu. Jos mä pressaksi pääsen, oi isä meidän, tulevaisuus on parempi teidän. Se onnistuu, jos valitaan Ruonansuu. Näin on. Marja-Liisa puhelimessa, et niin, kerta kaikkiaan, et kun mie nostin tän luurin, niin haloo, et no, niin. No, Ruonansuu Jope täällä, hei kuule, tuota. No hei. Mie semmoista vaan, että tuota, täältä vähän noloa tälleen kysyä, mutta lähtisitko matkaan mun vaalikiertueelle? Tää on aika hauska homma, mä meinaan, että se alkaa tosissaan pressaksi ja. Kyllä mie niinku periaatteeset, niin, noin, et kun mie, voisiks mie hiihtämällä tulla, et kun minulla ei oo autoa. Kyllä, sä voit vaikka hiihtämällä tulla, että se on ihan yks lysti ja. Jos sulla jotain toivomuksia tai tämmösiä on, niin voit kertoa ihan mulle. Mä tota hoidan sitten kaikki kyllä palkkiot enää. Noi, mie nyt kerta kaikkiaan niin, että mie palkki ois niin pitää, mutta et jos mie hartsan saa ottaa messiin ja se, että oisko siellä jotain muitakin esiintyjiä sit niinku. On toki joo, siellä on tota kaiken näköisiä laulajia ja vaikka mitään, mutta. Ai jaa, onko siellä Matti ja Teppokkii? On kyllä joo, tää ei oikeastaan vielä, mä voisin soittaa Mattille ja Teppolle, jos se tulee, niin sit ne on kyllä. No jokin mie sit tuu, niin se on kyllä, et ihana asia, et kyllä mie just press tehdään, että se on. No kiva kuule, palataan myöhemmin asiaan, moi! Moi! Moi!
Matti ja Teppo. No Ruonan suu Jopetelä, hei. No hei. Kuulkaa, lähtisittekö mun vaalikiertueelle laulamaan? Mä kyllä maksasin tosi hyvän liksa. Ois niin hienoa, kun te vetäisitte muutaman biisin ja sitten aina pitäis puheita väliin. Sopiiko? Kyllä se passaa. No okei, mä soittelen sitten tässä tarkemmin. Moi. Moi. 120 kilon varmuudella. Jope.